Hei! Toi on se Erik, jota mä voin. Se, Rikalaisen Erik. Se on tullut taas maalle. Ai, onko se Rikalaisen Erik, jolla on se Lada? Just se jävä. Ai. Kato, miten se heiluttelee sen auton avaimiin. Ai. Oi hurja, miten sillä on ihana nahkarotsi. Joo, niin on kyllä. Kato. Tossukaa, Lervokin. Meidän koleista tuli. Miten se äiti on päästänyt sen tanssiin? Ei kato, se on ihan ula. Aika mitään sanomaton rassu. Joo. Hei, se Erik tulee. Mitäs kimulit? Onks ikävä vähän kunnon meininkiä? Ei oo. No täs mä oon taas. Ja takapenkin olis tilaa parille antelijalle. Joo. Läskerttu vähän tonne pomppiin lattialle, niin mä vähän esilämmitän sua. Eikö sä oot uus täällä? En mä. Mä opetan sut hyvän päälle. Eiks toi sun kaveri sun kertonut? Oi neiti impi umpi lampi, sua haluan. Olen susi hukka Kontulasta. Ladan omistan ja sua neiti impi umpi lampi, kohta päräytän. Olen kohtalosi sinetti ja pohjan sun mä käräytän. Susi hukka, sulla on suuri suu, mutta kuinka tosi temput onnistuu. Vaiko luonnotonta, kun on meitä liian monta, elämässä onnetonta niin, jotka pysty ei ees pieneen kontaktiin. Oi neiti impi umpi lampi, maines tunnetaan, mutta suojamuuris hennot hukka tulee murtamaan ja mieli. Hyvästä kun kiljut ristin seinään minä teen, ja sä polvillasi rukoilet, oi saavuthan sä uudelleen. Susi hukka, älä puhu mulle potaskaa, äitilaisistasi ehti varoittaa. Mieluummin mä olen impi lopun elämä, kun mä hukan antaisin mua kengittää. Luonnollista vaiko luonnotonta, kun on meitä liian monta, elämässä onnetonta niin, jotka pysty ei ees pieneen kontaktiin. No thanks Mirkku. Kyllä sä sitä opit, kun jätät noin tiukat jutsut hemmettiin. Ja kyllä ne jää, kun mä paan Ladan hyrräämään kuutamassa. Hei Erik, ei tää oo mikään Mirkku, se on Kaisu. Mä oon Kaisu. Tonne vain. No kukas Kaisu. Nyhverö sitten tää kolmas uusi tyttö täällä on? Mä yhden se vaan. Se on Kalervo. No niin, no, mitä sitä tässä jauhamaan? Eikö nyt lähetä katsomaan kuutamoa niin kuin tapana on sanoa? Mä eikä, eihän sitä kuutamoa oikein niin, näe, kun siellä ikkunat rupee heti huurumaan. Sä nyt siihen, ettei lähetä. No kun emme varmaan lähetä. No hei. Tästä se on. No hyvä. Missä hän? Ei ne lähde. No hyvä, no hyvä. Siellä on niin, kunkattuminen on niin ikistä homma tehdä. No hyvä, lähe. Hyvä. Tap, tap, sä oot oikein aplodit. Kainalot hikejä. Sähän oikein puhutkin. Joo, joo. No kun jää sä tänne höpisemään, niin me lähdetään mimmien kanssa kattoo vähän kuutamoa ja silleen. Eikö me lähetä tietää? Me ei lähetä. Ei niin. Ette lähde, mitä te nyt höpisette? Meinaatte sä nyt lähteä dallaa kurapolkuja pitkin himaa, ha? Eiks kyytti kelpaa, ha?
Kato, ei ne lähe. No pidä sinä jätkä turpas kiinni, kun sulta on kysytty mitään. Mutta ei ne lähe silti. No nyt rupes kyllä lätisee. Hei Urri, stop nyt! Niin. Kyllä me tiedetään sun taka-ajatukses. Niin. Sekin sovinisti sika. Anna. Se on! Niin no. Taka-ajattelemaan. Sitä paitsi, niin, siis sä oot hirveä, kun sä yrität kahta yhtä aikaa. Niin. Sitä paitsi, me ei yhtään kiinnosta sun kaasas, ei yhtään. Niin, ei kiinnosta meitä. Paljon mieluummin me lähdetään herrasmiehen kanssa kurapolkuun pitki. Niin, mennään. Kun tulta sun autos. Niin. Just niin! Mm. Sitä paitsi, mä oon sit tätä ja tätä myöten täy sun autoja, sika! Sama täällä. Sitä paitsi toi tossu, niin siis toi Pehenäsen Kalervo, niin se on kyllä ihan jotain muuta kuin sä. Oho. Niin. Ei sen tarvitse tollain leveellä ja kaikin lisävehkeillä heilutella. Ha. Niin. Ha. Sitä paitsi, Kalervo on paljon mielenkiintoisempi kuin sä. Niin. Susta kaikki puhuu, mut Kalervo on jotenkin niinku vallottamaton vuosi tai jotain. Joo. Just niin! Siis mä en ymmärrä! Sitä paitsi, Kalervon Porschessa ei oo ralliraitoja, kun se ei tarvitse niitä. Mennäks Kalervo? Mennään Kalervo katso sun Porsche. Joo. Ladoja siellä, ladoja täällä. Tees me.